Terve, tässä on suurleuka ja sikarin testissä on tällä kertaa tämmönen nicaraguanalainen tummempi jyöti. Eli toisin sanoen voisi olla ehkä jopa vähän vahvempi sikari, menee jo tiedä, mutta kyseessä on Los Blancos 9 Robusto. Ja Tanaka Robusto, tupakkiahan tästä löytyy vaikka mitä, me vähän lunttaan täältä korojoa, oskuroa. Ja ei muuta kuin miepä riipasin reijän lakkiin. Tämä on Aikki-ajattelijalta nyt tuossa tammikuussa saapunut ja ainakin itse kun tykkään vähän vahvemmista sikareista ja nicaraguanalaista pöllyä luvassa, niin miksei se voisi olla vahvempi. Tietysti hyvänmakuiset pöllit on aina jees. Tuoksultaan tämä on kuitenkin aika mieto. Pahvia ja kahvia, oikeastaan erittäin vahva kahvi pahvimukista ulkopuolelta haistettuna. Veto on aavistuksen tiukka, vähän semmoinen kellarimainen tupakka höystettynä ihan ohuella, hyvin ohkoisella mustapippurilla. Niin muuta kuin pölli tulee. On muuten tosi hyvännäköinen sikari, kaiken kaikkiaan hyvännäköinen ja tollanen musta krominen vyö puhuttelee, mutta on kyllä melko prameakin, että saas nähdä vaikuttaako se lopputulokseen, onko tää vain olevinaan hieno, mutta ei maistu miltään, koska joskus todella hyvät sikarit saattaa olla jopa ilman vyötä tai sitten hyvin yksinkertaisella vyöllä. Mulle kuitenkin ihan uusi tuttavuus aivan merkkiä myöten, joten on hyvin mielenkiintoinen lähteä tämmönen polttamaan. Alkumaku on yllättävän mieto. Tässä ei ole mitään teräviä särmiä. Ainakaan vielä tässä kohtaa. Joskushan sikarit on hyvin vahvoja ihan heti sytytyksestä ja siitä sitten oikeinevat. Tukevat savut. Maku on hyvä. Savun tuoksu ei ole mitenkään epämiellyttävä tai liian tunkkainen. Vaikka aika pienessä sisätilassa olenkin ja nyt tämän kuvauksen aikana toi tuuletin ei tuossa pyöri, niin silti hyvä. Jotenkin ranskan perunamainen, hyvänmakuinen maku. Vähän semmoinen rotevaan kääntyvä kuitenkin, joka on tosi hieno juttu. Mutta ainahan hyvät sikarit ja mitkä tahansa sikarit vaativat juomaa. Vielä on tilkka jäljellä Jaakkoa ennen kuin tarvii avata seuraava pullo. Ja ehkäpä on aika ottaa tästä seitin ohuet. Koska on jopa siivut. Näin. Ja sehän tarvii tietysti tämmösen klassisen kolauuteen juoman kaverikseen. Tää on muuten ihan jäätävän kylmää, että se sopii hyvin tähän. Yleensä kun juomaa ottaa tälleen sikarin sytytyksen yhteydessä, niin se usein auttaa siinä, että se on vähän liian terävä se sikarin maku, niin tämmönen jopa aika makeakin juoma, niin pyöristää sitä. Nyt kuitenkin sikarin alku on ollut, on hyvä juoma, ollut hyvin semmoinen pehmeä ja lepposa, joten vaikuttaako tähän nyt mitenkään? Ei sanottavasti. Sikari on kuitenkin tosi hyvä. Sellainen hyvin silkin himmeä, pehmeä kosketus. Jos joku ihmettelee, että mikäs lätsä mulla on nyt päässä, niin talvihan nyt on vaikka tässä sisätilassa olenkin, niin pitää olla karvalakki välillä. On hyvin lämmin ja epämiellyttävän tuntuneen päässä, mutta se pitää olla. Nenän kautta kun puhallettaessa, niin maku ei ole mitenkään erityisen vahva. Vähän semmoinen mustapippureitten jonkinnäköinen yritys sieltä löytyy. Ei auheena eikä oikeastaan rouheena, vaan kokonaisia mustapippureita, sellainen pieni häivähdys, mutta nehän ei juuri aromia anna, jos ne on kokonaisina, ellei ne haudu pitkään, tässähän ei sitä tee. Sikari vaikuttaa hyvin toimivalta, lähti hienosti käyntiin, ja mikä parasta, maistuu erittäin hyvälle. Mutta näin alussa ei voi oikeastaan sanoa vielä juuri mitään muuta kuin mitä se nyt vasta on, joten katsotaan tuossa puolivälin paikkeilla. Pari faktaa. Robusto, 1270 pitkä, 206 halkaisijalta, eli varsin tyypillinen robusto, eli 5 tuumaa pitkä. Näillä mennään ja
Mitähän varten tuo kuva oli äsken noin epätarkka, en tiedä mihin me vehkeitä. Mut hyvältä vaikuttaa, katsotaan puolivälissä mikä on meidänkin, mutta nyt on odotukset aika korkealla, kun on ihan uusi tuttavuus ja alkoi jo näin lupaava. Nythän pääs lakkikin ihan tosi toiminkolla täällä talvisessa ulkoilmassa metsän reunalla. Tää on merkillinen nicaraguala-sikari, tää on poikkeuksellisen erikoinen sikäli, tää on hyvin vahva, mutta samalla erittäin pehmeä ja mieto. Miten ne kaksi asiaa ihan täysin eri ääripäätä voi sopia samaa sikaria samaa aikaa vielä? Se on hyvä kysymys. Tuohon en osaa itsekään vastata, mutta tää on hyvän makuinen, helppo, vahva, roteva ja mieto. Ei kuitenkaan juhamieto. Yhtä kaikki se on puolivälissä. Erittäin helppo polttaa. Se sammui tuossa yhdessä vaiheessa. Huomasin, kun polttelin sitä aktiivisesti, että savu vaan ohentui ja sitten se sammui. En tiedä syytä siihen, sytytin ja ajatte, kun se taas pelaa hyvin. Maku on kohdellaan, mietoja pippureita vahvalla otteella. Tää on just niin kuin joskus on aikaisemminkin sanonut, että silkkihanskat kädessä vähän yrittäis kuristaa. En tiedä, onko se oikea vai väärä vertauskuva, mutta sikari on silti hyvän makuinen. Tää enteilee sellaista 8,5 pisteen määrää, mutta katsotaan se tuossa lopussa ja sitten selviää vähän tarkemmin, mutta hyvältä vaikuttaa. Tätä on ehkä jopa vajaa puolet jäljellä, mutta tuntuu, että tämä menee aika loppuun. Tämä toimii niin hyvin. Jo vain tänne Robusto on tullut tiensä päähän. Ja erittäin hyvä sikari. Se on toiminut hyvin ja palaa vieläkin. Niin, että aivan hyvät savut lähtee, mutta alkaa olla aika lämpöinen ja jotenkin sen pystyy aistimaan, milloin sikari on loppu. Vaikka ehkä tästä vielä nähdään, että se on 1,5 senttiä pitkänä tuo tumppi, mutta nyt se saa riittää. Erittäin hyvä maku, roteva, voimaa oli, pippuri oli, mutta hyvin pehmeästi. Semmoinen samettinen ote, erittäin miellyttävä kokemus kerrassaan. Teknisiä ongelmia, mitä niitä oli? Ei mitään, aivan loistavasti pelannut. Sammu pari kertaa tosi jossain vaiheessa, mutta se oli ehkä siitä kiinni, että tuli aika hitaasti polteltua. Muutoin aivan mahtava toiminta. Tai eihän se siis ollut siitä sikarista kiinni, vaan ihan omasta toimesta. Hyvin pelannut. Ja koska maku on ollut lähestulkoon erinomainen, joskus jopa hieman parempi, niin pisteet on kyllä lähtee 8,40. Ja suoraankin se on palannut, joten ei mitään valittamista. Miksei kuitenkaan 10, niin ehkä aina kaikessa on vähän jotain parantamista. Tää oli sellainen, että tää ei taas jää muistiin sille, että tuollaisen on pakko saada. Ja tää vyö, tää on pramea ja hienon näköinen, mutta valitettavasti niin tää sikari itessä ei aiheuttanut niin intohimoisia tunteita kuitenkaan. Se sopi täydellisesti tähän tilanteeseen, mutta tollanen vyö, kun tulee jossain sikarikaupassa vaikka vastaan, niin ei välttämättä jäänyt mieleen sikeli, että tossahan toi on niitä on pakko saada. Mutta jos joku tätä kyseistä mallia, merkkiä tuputtaa mulle, otan aivan varmasti vastaan. Mutta suur kiitos taas kerran siitä, että katsoit tämänkin suurlevan sikarivideon. Halusitpa tai et? Näemme taas seuraavalla videolla. Moi!